Pohjois-Suomen perustuspalvelu on rakennusten perustusurakointiin erikoistunut rakennusliike. Vuonna 1998 toimintansa aloittaneen yrityksemme palveluihin kuuluvat myös maaperätutkimukset, perustussuunnittelu sekä suurmuottityöt. Yli 10-vuotisen historiansa aikana Pohjois-Suomen perustuspalvelu on laajentanut toimintaansa tasaisesti ja nykyään työllistämme 20–30 ihmistä. Pääasiallinen toimialueemme on Pohjois-Pohjanmaa ja toimistomme sijaitsee Lumijoella. Asiakkaitamme ovat niin rakennusliikkeet kuin yksityisetkin. Yrityksemme tärkeimmät perusarvot ovat rehellisyys ja luotettavuus sekä laatu- ja toimitusvarmuus. Näihin arvoihin ovat luottaneet jo tuhannet rakentajat Oulun seudulla sekä muualla Suomessa. Perusteellista työtä. Perustuspalvelu.fi